kuvataan Goat Simulatorista. Joka vähän lakittaa, mutta ei se meitä haittaa. Me haluamme vain pelata. Pidä se siinä. Se ei niinku häiritse. Wow! Me haluamme. Wow! Tämä mies on kiva. Se haluaa pomppia minun kanssani. Hän on oikein innoissaan tästä pomppimisesta. Vaikka hän kiljuu niin onnesta. Wow! Ai. No niin, Seppo. Mennään eteenpäin. Lasketaan vähän liukumäkeä. Se on mukava homma. Se on kyllä vesiliukumäki, mutta ihan sama, ei mua kiinnosta. Tää vähän heiluu. Joku mäki vaan. Haittaako jos vähän heiluu, koska sen... Sulla on niin naurettavia vitsejä. Joo. Oho, minne se hävisi se mies? Jalat! Pamppas vähän. Siitä setä. Hei. Mikä tämä on? Se on leipä, patonki ja koripallo. Hei, mies. Mies, tule. Mies, tulepa Nyt mä keksin hyvän kuvausasennon. Oi. Mitä helvettiä tuo sama mies ajoi tämän miehen päältä? Mitä helvettiä tämä täällä tapahtuu? Odota! Ei! Sinun veljesi on täällä. Sinä ajat hänen päällään. Nainen. Ei tämä ole hyvä se hetki. Tämä mies on kuollut. Ja niin varmaan sinäkin. Älkää menkää minua pakoon. Täällä on juhlat. Tulkaa, minäkin tulen juhliin. Hei, älkää menkää pakoon. Minä olen ystävällinen. Älä mies. Ei, minua kauhistuttaa. Sätkä mies Sami. Ei. Kyllä, kiitos. Mennään. Sinä olet nyt minun ystävä. Minä pakotan sinut olemaan ystäväni. Hei nainen, täällä on ystävä. Tämä on minun uusi ystävä nainen. Miksi tuo pyörä on tuolla katolla? Mene katsomaan. Me ottamaan syytä selville siitä. Joo, otetaan. Miten me päästään sinne? Ai, täällä on tikkaat. Kiipeä nyt! Kamalaa. Oi vitsi! Oi! Mistä pääsin? Täällä on polkupyörä. Juuri minulle sopiva. Lähdetään pomppimaan polkupyörällä. Noin, hyvä polkupyörä. Sinä olet oikein hyvä tässä pelissä. Jee! Haluatteko minun pyörän? Älä sinä jammaile. Niillä on kato partti täällä. Hei. Anna mullekin makkaraa. Ai. Miten? Miksi sä ihmiset ei juoksekaan? Mä keksin kivan jutun. Ota sä tää. Joo. Noin. Niin sitä pitää mies. Sinä harjoittelet täällä voimistelua. Minäkin harjoittelen. Minä pilasin, anteeksi. No mennäänpä nyt tekemään hauskoja asioita, mies. Me olemme kohta onnellisia. Koska teemme niin hauskoja asioita kanssasi. Jee, olemme nyt roistoja. Mikael Bay. Minne sinä mies jäi? Ei vittu. Mitä siinä siellä seisoo? Älä seiso siellä. Mikä koo tää peli ees on? No varmaan 18K. Niin onkin. Tää on niin raaka peli. Oi parkour. Tässä lentää parkour. Sano vain, että tässä lentää vertakin, eli meitä pienemmät eivät saa miten pelata. niin? Eihän lennä. Ja sama. Fuck the police! Perinne. Minä haluan sinun aita. Voi paska. 5 minuuttia on aivan sopiva aika videolla. Ei ole vielä sopivaa. Sinun pitää vielä kuvata. Ai! Woohoo! Näilyt. Elikkäpä. Nyt me... Toi jännä tää peli. No ehkä. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2,
Sitten se on vielä jännempi, kun tähän tulee lisäosa. Hei, mikä tämä on? Raketti. Oi vitsi! No. Mitä tämä raketti tekee? Oh jee! Laskeutumisalusta minua ei sattunut. Olen rautavuohi. Koska minulla on rautakivekseli. No se on hyvä asia. Hei, minä haluan soittaa koulun kelloja. Tai no, Ja killoja. Kelloja haluan. Killoja. Minä haluan. Tämä on Soittaa minun. koulun kelloja. Hei, kato tätä. Moi! Hei, moi! Kieli on vammainen. Hardcore parkour. Mitä se teki ton tempun? Ding ding ding. Kuoliko se? Tidip. Ja sen kivan asian. Kuole Sonni. Sonni, kyllä se oli vuohi. Kiipeä sinne Hei. koulun katolle. Hei. Mennään sisälle. Ei vittu. Hui. Hui. Jala wow. Woo! Menikö sä kirkkoon sisällä? Juu, en tiedä. Hei. Täällä on lihaa. Laita se intro tähän taas. En mä tiedä saaks me sitä. Eikö Oh siis- shit, man. Nyt tää on kivaa, kattokaa tätä. Kosta. Vuohia sataa, minun unelma. Te olette nyt minun hallinnassani.